No niin, hyvää päivää mun katsojat. Nyt olisi taas viikkokatsauksen aika sitten ja nyt on viikko numero 141 ja tämä viikko oli aika hyvä siinä mielessä, että mä kävin aika paljon kävelemässä. Mä sain tommoset uudet kengät, oli tommosen Free Maxin valmistamat ja sit mä oon nyt saanut itselleni vähän uusia vaatteet kans ja silleen. Sit mä on tällä viikolla kanssa lukenut aika paljon. Mä luin ainakin 3 kirjaa tällä viikon loppuun. Se oli aika positiivista. Sitten mä oon käynyt just kävelemässä niin luulisin kengillä, ottanut aika paljon valokuvia. Ja sit mä nauhoitan tätä tällä hetkellä nyt täällä Tulamikillä ja mä oon tämmöisessä paikassa, jossa tää nauhoittaminen ei ole ehkä niin hyvä. Tässä on tämmöistä taustaääntä, mut katsotaan, että minkälainen tästä tulee. Ja sit mä oon tehnyt semmosia vähän niinku ehkä jotain elokuvakäsikirjoitustyyppisiä semmosia videoita, jos mä käyn kohtaukselta jotain niinku tarinaa käytännössä niinku läpi. Silleen. Semmosia mä oon kans tehnyt. Että tää viikko on ollut aika luova, mut sit mulla on ollut tietynlaisia ongelmia, niinku mun selässä on ollut nyt niinku, mulla on ollut semmosia vittumaisia selkäkipuja nyt sitten. Ja mä en pystynyt enää tekemään sitä mun visualisaatioharjoitusta, jota mä tein jossain vaiheessa. Et se on ollut vähän perseestä. Sitten mä mä en ole ikinä aikaisemmin ostanut mitään äänikirjoja, mutta mä ajattelin, että kun oli se Eben Alexander, niin mä ostin pari self-help-teosta niin kuin suomeksi. Käytännössä äänikirjoja Adlibriksestä. Et katsotaan, että minkälaisia ne on, ja mä voin sitä arvostella ne kanssa. Sitten mitä muuta tällä viikolla oikeastaan sitten niinku edes tapahtunut? Mä oon safkannut samalla tyylillä kuin aikaisemmin. Ja mä oon tajunnut sen, että mä en periaatteessa tarvii niinku edes jääkaappia enää. Että jos mä esimerkiksi muuttaisin jonnekin, niin mulla ei tarvitsisi olla edes jääkaappia, että mä selviäisin. Tää safka, mitä mä nyt syön, niin tää on sellaista, että mä en tarvii sellaista. Mä en tarvii sellaista käytännössä. No sehän on aika ekologista kyllä tavallaan, että silleen. Ja sitten mä tutkin tuossa vähän noita e-kirjalukulaitteita, kun mä oon miettinyt sitä, että mulla on niin vitusta kirjoja, että jos mä just joutuisin tavallaan niin kuin muuttaa, niin en mä kuin ton enempää niitä varmaan pystyisi niin kuin raahaan messis. Mut mä tykkään fyysisten kirjojen lukemisesta kyllä aika paljon, mut viime aikoina se syy, miksi mä noita äänikirjoja nyt hommasin itselleni, ja mä oon muuten löytänyt kanssa ilmaiseksi aika hyviä äänikirjoja nyt, että silleen, niin se syy, miksi mä noita äänikirjoja hommasin tosi itselleni, niin oli just se, että mulla on ollut selkä tässä vähän kipeä ja mä oon ajatellut, että mä kuuntelen noita sitten niinku tuolla Orange-vahvistimella tai sitten kävelles ja valokuvates. Tää on ollut vähän tämmöstä, että nyt mä en oo maalannut. Mä sain mun uudet silmälasit muuten nyt tällä viikolla kanssa, että se oli positiivinen juttu. Ja sille sit mä oon vähän yrittänyt tehdä semmosia materiaalisia unelmia kanssa, niinku semmoista listaa niistä, että mikä kaikki voisi olla niinku hyödyllistä tähän mun juttuun. Ja mä oon huomannut sen, että kun se palvelu, jolla mä oon tehnyt nää thumbnailit, niin siellä on semmosia fontteja käytännössä. Se maksaa se palvelu, se oli jotain 6 € tai jotain kuukaudessa, semmoinen niin kuin kuvan muokkausjuttu niin kuin internetissä, millä mä oon tehnyt nämä kaikki nämä visuaaliset jutut. Ja mä mietin sitä, että okei, toi varmaan kannattaisi tehdä tuo subscription, niin kun siellä on niin hyviä fontteja käytännössä, että niistä voisi olla kyllä kans jotain hyötyä tälle mun niin kuin tractionille täällä niin kuin internetissä kans. Ja sille sitten... Sitten mitä muut tällä viikolla oikeastaan tapahtunut? Tämmöstä on ollut.
Mut mulla on ollut aika hyvä fiilis ja mulla on aika hyvä fiilis ja aika niinku positiivinen olo lukuun ottamat. Nyt jostain syystä mulla on ollut näitä kipuja aika paljon niinku selässä, että tää ei ole ollut kyllä yhtään kivaa, mutta niinku muuten niin on mennyt aika hyvin ja sit mä en ole oikein pystynyt tekemään sitä mun visualisaatioharjoitusta, joka on ollut vähän perseestä. Mut sit mä ajattelin, että 2 seuraavaa viikkoa, niin mä yritän tehdä mahdollisimman paljon niitä, käytännössä niitä vähän niinku elokuvakäsikirjoitusvideoita, jos mä istun alas ja mä lähden kertoa jotain tarinaa ja sit katsotaan, mitä sit tulee. Mä yritän tehdä niitä niin paljon, kuin mä vaan pystyn. Ja mä ajattelin, että mä yritän saada tämän mun mikrofonin semmoiseen kohtaan, että se niinku nauhoittaa, että mä nauhoitan ne 2 mikrofonilla käytännössä sitten ja katon sitten, että kumpi olisi parempi sitten niinku audio. Voi olla, että jostain niistä tulee pelkkiä audioita ja mä oon tehnyt aika paljon semmosia videoita, jos on ollut pelkkä audio nyt, mutta ensi viikko tai seuraavan 2 viikon aikaa otetaan semmoinen tavoite, että mä harjoittelisin kanssa niinku käytännössä englannin kieltä tai englanniksi niinku puhumista niillä videoilla. Sitten mä teen ne kirja-arvostelut sitten ja sitten silleen. Mutta eiköhän tämä muuten niin käytännössä ala ole niinku tavallaan tämä viikko. Tämä ei ollut mikään hirveä semmoinen hirveä niinku fanfaarien täyttäinen viikko. Mulla on ollut hankaluuksia kans niinku tuon uuden näköprojektin kanssa niinku tietysti näiden mun tavallaan. Mä en ole voinut maata sängyssä niin paljon, että mä niinku olisin pystynyt tehdä sitä, että mä niinku makaan siinä, vaikka mä en ole oikeasti väsynyt, ja sit mä jossain vaiheessa nukahan, ja sit mä näen jotain uni, että mulla on ollut vähän hankaluuksia kanssa ton uuden näkemisprojektin kanssa tässä, mutta mä oon kuitenkin nähnyt joka yö niinku unia, mutta mä oon niinku jotenkin mä en oikein tykännyt niiden sisällöstä ihan hirveästi, että tää on nyt ehkä vähän semmonen kausi, no tää on tää syksy, ja jos ajatellaan, niin tää on vähän enemmän nyt ulospäin niinku suuntautunutta ollut. Että ei ollut ihan niin paljon sisäänpäin kääntynyttä just sen takia, koska mulla on ollut mun kehos niin paljon tavallaan ongelmia, että mä oon tykännyt tosta kävelemisestä nyt. Mä oon siis pystynyt kävelemään aika hyvin ja luusilla kengillä varsinkin, niin mä huomasin sen, että okei, nää on oikeasti aika hyvät ja silleen. Mutta tosiaan mulla on ruvennut tulemaan selkäkipuja. Tää on aika vittumaista. Mun pitäisi uusi patja hommata ja siis en mä tiedä, löydäks mä käytännössä mistään oikein millään niinku kohtuullisella hinnalla mitään, että musta tuntuu, että mun pitäisi panostaa tähän nukkumiseen oikeesti jotain ehkä jotain 1500 euroa silleen, että mä saisin niinku sen tavallaan sen niinku sen ergonomia siinä nukkumisessa niinku tavallaan kuntoon. Mä oon todennut, että ihan kaikki patjat, tyynyt ja muut ja on ihan perseestä mitä mun käytännössä on ja tää ei voi tavallaan niinku oikein jatkuu tälleen, mutta muuten niin on mennyt aika hyvin ja mä oon sit painottanut eri asioita ja tää mikrofoni, jolla mä teen tosiaan tätä Tulamik, niin mä oon tykännyt tästä tän mikin äänenlaadusta aika paljon ja mä ajattelin, että mä ensi viikolla voisin tehdä semmosia videoita täällä, missä mä niinku analysoin niinku omien videoiden niinku käytännössä sitä kehon kieltä. Missä mä mietin myös semmosia videoita, missä vois niinku käyttää mielikuvitusta silleen, että mä niinku keksin, että mitä mä sanon siinä tai jotain, että mä teen sen semmoseen niinku 2 kerroksen. En mä tiedä, mutta mä yritän tehdä semmoista, että mä yritän analysoida mun kehon kieltä ja facial expressioneita ja katsekontakteja ja jotain muuta, ja sitten mä yritän niinku tavallaan sitä kautta tulla tietoisemmaksi siitä, mitä mä teen väärin ja tehdä niistä parempi. Eli tässä oli vähän tämmösiä kehitysajatuksia, että ne uudet fontit pitäisi saada niinku siihen, se on se palvelu, maksaa jotain 6G kuukaudessa, sit tuohon nukkumiseen pitäisi panostaa niinku, siihen pitäisi panostaa, mun pitäisi saada oikeasti hyvä patja ja tyyny, et siihen voisi mennä yli tonnikin käytännössä, kun mä katon, että mitä niinku tuommoiset oikeasti hyvät jutut maksaa, ja sinänsä se on niin. No tuosta unennäköprojektista on tullut niin tärkeä juttu, että sinänsä kyllä mä niinku
mä en pysty nukkumaan, mutta mä haluaisin silleen, että mä voisin niinku taas niinku vaan niinku tietysti maata vaan. Että mä pystyisin tekemään noita kaikkia tommosia mun mielessä noita tavallaan harjoituksia sit kans, että nyt se on nyt ollut oikeasti aika hankalaa ja mulla on ollut meditaatioskin vaikeuksia, että mä oon suunnilleen 2 tuntia pystynyt tekemään päivässä meditaatiot sitten, että sit mä oon niinku enemmän niinku tavallaan kävellyt ja no se on tässä vuoden ajassa tosi hyvä juttu, mutta mä oikeasti aika kauhulla niinku mietin sitä, että miten mä talvel sitten niinku käytännössä, mä en tiedä, että jos nämä kivut niinku ei tästä. Mä oon vähän ehkä enemmän nyt niinku tavallaan koneella ollut, kun mä oon saanut nämä mun silmälasit, niin mä oon tehnyt enemmän tuota mun videoprojektia sit tavallaan tuossa koneella ollessani. Ja niin sit mä tutkin noita puhekirjoitusvaihtoehtoja, mitä mulla olisi, että mä voisin jatkaa sitä kirjoittamisprojektia, niin mä totesin, että tämä Microsoftin tämä Solyys niin oli tosi huono, että se ei oikeasti ollut mun mielestä kovin hyvä. Ja sitten siinä Googlessa mä sanoin sitä, että se on vähän paska, kun se pitää olla koko ajan internetissä. Enkä mä voi semmoisella koneella, joka on internetissä oikeasti keskittyä siihen niin kuin, tavallaan kirjoittamiseen. Niin mä löysin sellaisen, joka pitäisi olla vähän niin kuin markkinoiden paras ehkä solutioni tuohon, jonka nimi oli Dragon joku Home, joku 15, joku semmoinen. Niillä oli, se oli semmoinen, mitä käytetään niin kuin tuommoisessa, niin kuin, kaikessa semmoisessa, missä pitää tehdä jotain raportteja esimerkiksi asioista ja muusta, mutta se niinku vaikutti hyvältä ja se softa maksoi jotain 200 EG. Ja mutta se on vaan Linuxille ja Macille. Eikö siis se on vaan Windowsille ja Macille. Että jos se olisi Linuxille, niin mä ostaisin sen kyllä heti, mutta sitä nyt ei ole Linuxille. Mä en tiedä, että pystyisi mitenkään ottaa siihen yritykseen yhteyttä ja niin tuoda esille tämä, että mä niin tajun sen, että sille ei välttämättä olisi markkinoit niin hirveästi, mutta niin kuin, tämä on vähän semmoinen tietynlainen breaking point sitten, että semmoinen mulla tuli vastaan, tuossa mä yksi päivä tutkin noita, että mitä vaihtoehtoja mulla olisi niin kirjoittamisessa ja sille, että sitten mä rupesin miettimään just sitä, että periaatteessa no Macissa on niinku sisäänrakennettu tämä puhekirjoittamisjuttu, mutta en mä tiedä, toi on vähän tollanen, että musta tuntuu, että mä niinku tässä vaiheessa niin mä teen täällä mikrofonilla vaan semmosia äänityksiä, missä mä yritän tehdä sen siinä niinku semmoisessa kirjallisessa muodossa ja silleen. Mut joo, ihan jees viikko. Tää oli viikko numero 141 ja tossa oli tosiaan ensi viikon tavoitteet, että tehdään niitä vähän niinku niitä elokuvakäsikirjoitusvideoita. Mulla on yksi kirjatilaus tulos nyt, jossa on sit niinku kunnon pläjäys kaikkea tätä siistiä juttua, mistä mä äsken selitin, ja spirituaalisuutta ja muut, ja sit mulla on noita äänikirjoja nyt, mitä mä meinasin kuunnella, ja et mä yritän nyt sivistää itteeni, niin mä oon kuunnellut tosi paljon vähemmän musaa nyt ylipäätänsä kanssa, että mä yritän nyt sivistää itteeni ja tavallisille ihmisille, niin niillä alkaa koulut nyt, niin mäkin vähän niin kuin periaatteessa shiftaan nyt takaisin niin kuin tähän oppimiseen ja sellaiseen, että silleen. Mutta joka tapauksessa mä oon huomannut kanssa, että mulla on nyt tällä hetkellä 105 tilaajaa YouTubessa. Se on ihan jees, mutta tietenkin mä haluaisin, että niitä olisi enemmänkin, mutta se on ihan jees kuitenkin, ja mä arvelen silleen, että semmoisissa katsontaminuuteissa niin mun kanava on niin kuin noussut jo aika vitusti sieltä, mistä se lähti, että silleen. Ja mut muuten niin, tää nyt on ollut vähän tämmöstä. Mä oon tehnyt semmosia videoita, jotka on enemmän tätä mun omaa projektia. Mulla on ollut hauskempaa nyt kyllä, ja mä oon ollut vähän onnellisempi nyt, tai silleen, että mulla on ollut, mieliala on ollut aika korkealla aina välillä. Mut sit, niin. Eli tässä oli jotain ajatuksia tästä. Mun pitäisi keksiä joku niinku tavallaan tapa kirjoittaa. Mut mä tein tänään semmosen videon, jossa mä niinku puhuin siitä, että mitä jos kirjoja kirjoittaisi yrityksenä. Silleen, mulla tuli semmonen ajatus, että mitä jos kirjoja kirjoittaisi niinku yrityksenä. Että mitä se olisi. Silleen. Sitten mä oon ajatellut sitä, että jossain vaiheessa tuossa
ehkä syksyllä tai ehkä talvella, niin mä haluaisin lukea science fictionia. Mä huomasin, että Alastair Reynoldsilta oli tullut semmoinen yksi semmoinen uusi kirja. Kävin kirjakaupassa, se oli siellä ja se vaikutti oikeasti aika mielenkiintoiselta. Siinä oli ihan upea kansi kanssa. Mä katon sitä kansitaidetta ja olin silleen, että ei saatana, toi näyttää aika jännältä. Voi olla, että mä yritän lukea sen jossain vaiheessa. En tiedä vielä. Mutta joka tapauksessa mä en ole hirveästi fiktiolit niinku lukenut viimeisten vuosien aikana, mutta mä ajattelen, että nyt vois ehkä paneutua siihenkin taas enemmän sitten. Ja tosiaan, tämmöstä. Eiköhän tää ollut tässä. Kiitos, että katselitte ja katsotaan, mitä viikko numero 142 sitten tuo tullessa.